Erilainen lapsuus. Elokuvissa teinit sniikkailevat ikkunoista. Sitä kuvataan ikäkauteen kuuluvana, hauskana, innostuksen sekä jännityksen sekoituksena. Siihen suhtaudutaan lempeydellä, ymmärryksellä ja jopa huumorilla. Jos vanhemmat suuttuvat, leppivät he muutamissa päivissä. Uhkauksena on usein itsenäistymiseen saakka kestävä kotiaresti. Uhkaukset unohtuvat kuitenkin muutamissa päivissä ja pannukakkuaamioisilla kolttosille jo naureskellaan. Sijaishuollossa ukaasit toteutuvat. Karkailusta veret seisahtuvat. Reissulta palatessa rajarit paukkuvat kuukausiksi. Yksityisyys viedään ja pahimmassa tapauksessa sen hetkiseksi kodiksi kutsuttu laitoskin vaihtuu, eikä neuvottelun varaa löydy. Miksi sijaishuollossa lapset nähdään muista lapsista ja lapsuuksista täysin erillisinä? Miksi ei lapsuuden lait ja normit koske meitä?